Kaikiven tuotteita on monipuolisesti esillä täällä Karpalo-kohteessa Loviisan asuntomessuilla. Kohteesta löytyykin muun muassa tulikiven takka, kiuas sekä runsaasti sisustuskiviä, eri tiloissa olevia tasoja sekä laattoja erilaisissa väreissä. Luonnonkivi on aito ja ajaton materiaali, joka tekee kodista myös helppohoitoisen. Luonnonkivistä löytyy vaihtoehtoja jokaiseen makuun. Lisäksi meillä on esillä täällä keraaminen, marmorikuvioinen White Lincoln keittiötaso ja välitila. Tuu hei ihmeessä käymään messuilla, niin jutellaan lisää sisustuskivistä, takoista ja kiukaista.